jos puhutaan nyt palveluväylästä, ja tässä on vähän se, että nämä asiat menee hyvin helposti sekaisin, kun puhutaan, kun näistä on puhuttu, puhutaan palveluarkkitehtuurista ja puhutaan palveluväylästä, ja hyvin paljon nämä asiat on monissa puheissa synonyymejä, mutta sitten mun puheessa ne ei ole synonyymejä, vaan palveluväylä on osa palveluarkkitehtuuria. Palveluarkkitehtuurissa on 4 hanketta ja palveluväylä on yksi niistä. Ja palveluväylä, mitä palveluväylä sitten tulee tekemään, niin palveluväylä on tällainen tiedonvälityskerros, mikä välittää tietoa. Ei niin kuin karkeasti ajatellen, ei muuta. Hyvin ohut kerros tässä kokonaisuudessa. Ja tämä palveluarkkitehtuuri kokonaisuus, niin tässäkään ei luoda juurikaan loppukäyttäjälle, kansalaiselle mitään palveluita, vaan tässä luodaan sellaista perusinfraa koko hallinnolle, minkä päälle voidaan rakentaa sitten niitä loppukäyttäjäpalveluita. Tärkeintä siinä on, että sitä infraa sitten tullaan käyttämään, ettei rakenneta infraa, mitä kukaan ei käytä, että sitä sitten hyödynnetään. Tavoitteena tässä kokonaisuudessa väylässä ja vähän oikeastaan koko palveluarkkitehtuurissa on saada julkishallinnossa oleva tieto tehokkaammin käyttöön. Sitten me rakennetaan sellaisia infrapalikoita, missä tämä käyttö sitten helpottuu. Että idea on, että organisaatioiden ei tarvitsisi ylläpitää, kysellä ja ylläpitää sellaista tietoa, mikä on jo jossain muualla ja mitä joku muu jo ylläpitää. Eli sitä päällekkäistä työtä pyritään vähentämään, tai sen vähentäminen mahdollistetaan, ja mahdollistetaan se, että voidaan tehdä parempia palveluita, mitkä sitten näkyy, tai se loppukäyttäjälle näkyy parempina palveluina. Asiakkaalta, kansalaiselta, kuntalaiselta, yritykseltä ei kysellä turhia asioita, koska suurin osa asioista tai paljon asioista on jo hallinnolla tiedossa. Haetaan ne sieltä automaattisesti. Eli tässä tällaista niin kuin red tapein vähentämistä sitten niin kuin pyritään sujuvampaan hallintoon, niin me toivotaan, että tämän meidän kokonaisuuden päälle rakennettava toinen kokonaisuus sitten näkyisi loppupeleissä. Miten olennaista on avoimet rajapinnat? No se helpottaa tietysti niitä integraatioita ja sitä tiedon välittämistä. Eli sitten jos tiedetään, että tuolta saa tuollaista tietoa tuollaisen rajapinnan kautta, niin se, kun se rajapinta kerrotaan riittävän selkeästi ja tarkasti, niin pystytään rakentamaan niitä yhteyksiä sitten sinne. Tässä on niin kuin palveluväylä tulee just tähän kokonaisuuteen. Eli palveluväylä on niistä 2 organisaation, ketkä keskustelee, on ne sitten tietovarantoja tai palveluita tai mitä tahansa, siihen väliin. Palveluväylä niin kuin piilottaa sen toisen puolen järjestelmän. Jos toisen puolen järjestelmä vaihtuu vanhasta uudempaan, niin sen toisen pään rajapintaa ei tarvitse muuttaa, vaan palveluväylässä ne rajapinnat pysyvät samana. Et tässä niin kuin sinänsä helpotetaan tätä toimintaa sit sitä kauttakin. Kun olen ymmärtänyt, että meillä on julkisia erilaisia järjestelmiä, 10 000. Kuinka paljon niistä on sitten niin sanottuja suljettuja, joissa ei ole vielä niitä avoimia rajapintoja? No, paljon niitä järjestelmiä on, niin niitä on paljon. En tiedä, onko 10 000, varmaan riippuu vähän laskutavasta. Mutta se riippuu hyvin paljon järjestelmästä. Jossain järjestelmässä riippuu, miten se järjestelmä on rakennettu, kenellä on minkäkinlaisia oikeuksia siihen järjestelmään, onko se järjestelmän toimittajan, omistaako se ne rajapinnat, vai miten ne on tehty, että on hyvin erilaisia versioita asiasta. Ja mitä suljetumpia ne on, sen hankalammassa asemassa sitten tällainen idea, että se tieto saataisiin mahdollisimman helposti käyttöön on.